Okei, joo, tiedän kyllä. Mulla on rangaistus tehtävänä. Ja te, jotka ette tiedä, niin mä viime videossa sanoin, että mun pitää tehdä seuraavan videon intro rangaistus. Ja teidän ylivoimasti suosituin niin kuin ehdotus rangaistukseksi oli se, että mun pitää transferaa mun paras Pokemon Pokemon Go:ssa. You motherfucker. Ja kuten näette, niin mun paras Pokemon on 940 CP Pinsir, ja mä en todellakaan kehittänyt sitä mun parhaaksi. Ei oikeesti en kehittänyt. Mut joo, eiköhän nyt tehdä tää vaan tästä pois alta, joten joo. Eiks tää on 40 CP Pinsir, sieltä lähtee. Siitä transfer. All around me are familiar faces, worn out places. Meni roskasilmä. Joo, eiköhän vaan sitten jatketa tätä videota. Heippa vaan, Kalli täällä, ja tänään me tehdään Defending. Mun sarja, perkele! Noniin, heippa vaan, Tonsa täällä, ja tänään me tehdään Defending. Ja mitä me tehdään tää Defending? Yksi puolustaa, toiset pelaajat sit palloa pois. Ja sitten kun se saa siitä palloa pois, niin sit tulee pisteitä, ja mä nyt sanon sitten, että miten nämä pisteet tulee. Joo, elikkä mä nyt selitän tän teille vielä vähän tarkemmin. Elikkä jos mä olisin nyt vaikka puolustusvuorossa, niin mun pitäisi yrittää puolustaa sekä Nikkeä 5 kertaa, että Kallea 5 kertaa 1v1 tilanteissa. Ja se puolustus tapahtuu ton alueen sisältä, ja mitä nopeammin sen pallon saa riistettyä, niin sitä enemmän siitä saa pisteitä. Elikkä jos mä saan ennen tota ensimmäistä viivaa pallon riistettyä, niin sit tulee 10 pistettä. Jos mä saan riistettyä sen pallon ennen tota keskimmäistä viivaa, niin sit tulee 7 pistettä. Ja jos mä saan riistettyä sen pallon ennen tätä viimeistä viivaa, niin siitä tulee sitten 5 pistettä. Ja muuten siitä tulee tietenkin 0 pistettä. Mutta joo, toivottavasti tää nyt vähän selvens, ja eiköhän ne aloiteta. Ei! Ja tässä tilanteessa niin mä periaatteessa ohitin Kallen silleen, että sen ei olisi kuulunut saada ollenkaan pisteitä, mutta mä tein sen vähän epäreilusti, koska mä vaan tökkäsin sen pallon niin kuin päätyrajasta yli ja käytännössä en koskenut siihen kuin sen kerran, joten me päätettiin antaa Kallelle tosta tilanteesta 5 pistettä. Mitä mä teen? No niin, hyvä! Sori kun mä nyt taas keskeytän, mut kun mä oon tätä videoa editoidessa yrittänyt varmaan 30 kertaa saada selvää, että mitä Kalle sanoo tossa klipissä. Ja mä en vieläkään saa selvää, että mitä se sanoo.
Joo. Ja näiden tulostenhan myötä sitten niin Niken defendingiksi muodostui 34, Kallen defendingiksi muodostui 42 ja mun defendingiksi muodostui 81. Ja pakko kyllä myöntää, että tuosta mun defendingistä tuli kyllä ihan liian kova, koska nyt mulla olisi parempi defending kuin vaikka Jordi Alballa. Mutta ihan leikkiähän tää on, joten ihan sama. No niin, siinä oli tää defending. Mä en tiedä, tuliks musta vähän liian OP, mut ei kai se mitään. Ja tota, laittakaa kommentteja, että kenen korttia te tällä hetkellä mieluiten käyttäisitte Fifassa. Mä olin Tontso ja moikka moi!